Tervetuloa yleisen johtamisen osuuteen. Kiva, kun rupesit katsomaan. Ennen kuin mennään sinne liikennemerkkien maailmaan, niin katsotaan semmoinen pieni välähdys omasta historiastani linkitettynä johtamiseen ja mennään nimenomaan projektijohtamisen näkökulmasta. Tässä pieni alustus ja sitten hypätään sinne itse johtotyöhön. Pikkasen itsestäni ja omasta historiastani. Joku kysyi minulta aikoinaan, että millä tullaan strategisen johtamisen konsultiksi. Vastasin heittona, että ravintolakokin koulutuksella. Silloin se oli heitto, sillä minähän olen todellakin koulutukseltani ravintolakokki. Mutta sitten lähdin pohtimaan, kun lähdin miettimään tätä johtamista tarkemmin, niin itse asiassa ravintolakokin työ on mitä äärimmäisessä määrin johtamista, etenkin päällekkäisten projektien johtamista. Kun pitää hanskata yhtä aikaa useita eri annoksia useisiin eri pöytiin, jotka pitäisi nousta oikeaan aikaan, koko pöytäkunta kerrallaan ne asiakkaille. Pihvin kypsyys täytyisi olla aina oikea ja sitten kun ne pihvit tulee, niin ne perunatkin pitäisi olla kuumia. Eli ajoittaminen, johtaminen, projektijohtaminen on kokin työssä mitä enimmäisessä määrin tärkeää. Ja etenkin moninaisten yhtä aikaa menevien projektien johtaminen. Ja etenkin siellä heijastuu se, että jos yksi kohta menee pieleen, niin sitten se heijastuu täydellisesti kaikkiin muihinkin. Ei muuta kuin jatketaan tästä eteenpäin. Puhutaanpa hetki vielä tästä kokkijutusta sitten kuitenkin ja edelleen johtamisen kärjellä. Jos ajatellaan, että kuka tahansa MasterChef-kotikokki heitettäisiin ravintolan keittiöön, niin todennäköisesti hän ei kestä siellä tuntiakaan. Koska ravintolakokin työ on sitä projektien johtamista ja ruoanlaitto itsessään, sehän on asiantuntijaosaamista. Ja hämmästyttävän usein monissa organisaatioissa hyvä asiantuntija, jonkun tekijä, heitetään esihenkilötyöhön eli johtamaan ilman, että hänelle annetaan mitään osaamista tai koulutusta. Eli keskeistä on johtamisessa, että erottaa sen, että se on eri asia kuin asiantuntijahommat. Ja johtaminen tarvitsee osaamista, menestystä ja niitä on ihan erilaiset asiat. Johtaminen on johtamista, asiantuntijatyö on asiantuntijatyötä. Mennäänpä sitten siihen varsinaiseen johtotyöhön. Meille jokaiselle, niin kuin aikaisemmin keskusteltiin tai puhuin, niin johtaminen on vähän erilaista, miten me näemme asioita. Johto ja työ, kun erotellaan nämä sanat toisistaan, niin sieltä tulee se selville, että siellä puhutaan kahdesta asiasta, johtamisesta ja työstä. Ja yleensä työn tekee työntekijät, jolloin johdon tehtävä on johtaa työntekijöitä. Ehkä vanha ammattinimike työnjohtaja on tästä kaikkein lähimpänä sitä, mitä tehdään. Eli itse ei tehdä sitä varsinaista työtä, vaan johdetaan. Ja johtaminen on monesti huomattavasti haastavampaa kuin se itse tekeminen. Ehkä hyvä huomioida tässä, että koko vlogisarjan kanssa, niin meillä on tai mitä me puhun, niin se on täysin Karin kantaa. Eli se, miten minä asiat näen, miten asiat on, tai ehkä heitän teille kysymyksiä tai ajatuksia. Välttämättä minulla ei ole vastauksia kaikkeen, niin kuin myöskin aikaisemmin totesin. Johtamisessa kokonaisuudessaan me ollaan aika usein semmoisessa jäniksen linnassa. Eli ympärillä on paljon kanilaumoja, jäniksiä pomppimassa. Meidän pitäisi johtajana johtaa näitä kaneja, jotka ovat välttämättä ei ole kaikkein helpoimpia johdettavia. Ja tiimejä on erilaisia, organisaatioita erilaisia, johtaminen on aina erilaista. Johtaminen on ainutlaatuista, se ei koskaan toistu täysin samanlaisena, etenkin kun mennään ihmisten johtamiseen. Se on aina yksikön pohjautuva, ainakin oman näkemyksen mukaan. Johtamisen haasteina on myöskin tietty rajoitettu näkyvyys. Aina ei pysty näkemään siihen, mihin tulevaisuuteen menee. Ja etenkin kun puhutaan sitten myöhemmin ihmisten johtamisesta, niin haasteena on se, että kun me emme tiedä, mitä se toisen ihmisen pääkopassa välttämättä menee. Ja se, mitä hän sanoo, niin on eri asia. Sellaisia me ihmiset ollaan. Ja johtamisessa tämä rajoitettu näkyvyys on aika
keskeistä. Meidän pitää sietää painetta, kun me emme tiedä huomista päivää, saatika vuoden takaista, mitä tapahtuu. Malliesimerkki johtamisen sieteystä ja rajoitetussa näkyvyydestä ehkä oli, kun meille COVID tuli Suomeen ja sitten tuli vielä Venäjän hyökkäys Ukrainaan, joka on monelta osin sekoittanut maailman tilanteen, Suomen tilanteen ja monen yrityksen tilanteen. Ne ovat saattaneet viedä yrityksen räjähdysmäiseen kasvuun tai tappaa sen. Kokonaisuudessaan se on tuottanut haasteita. Eli yleisellä tasolla, kun puhutaan johtamisesta, niin ei välttämättä ole niitä kaikkein yksinkertaisia asioita. Mutta tässä oli eka osa johtamista Suomen maantieteeltä. Jatketaan myöhemmin asiasta ja seuraavassa osassa keskustellaan viestinnässä.